Minkälaista puolivälierä sarjaa odotat? No varmasti tasainen ja kiihkeä, että tulee olemaan tunnetta pelissä paljon ja fyysisyyttä, mutta että varmasti tasaisia matseja. Mikä voisi olla Hokin vahvuus pudotuspelejä ajatellen? No kyllä se meidän joukkueen pelaaminen on, että meillä on erittäin tiivis joukkue, joka haluaa työskennellä yhteen ja haluaa pelata kurialaisesti ja taistella vielä kajanilaisten ikonien johdolla Hokin menestyksen puolesta. Ja näitä ikoneitahan tosiaan ovat veli Antti Leinonen, Teemu Virtala, Jarkko Heikkinen. Mitä asioita joukkueena pitää tehdä paremmin, kun siirrytään runkosarjan maailmasta pudotuspelimaailmaan? No tietysti kaikkia asioita, että pienet asiat tulee ratkaisemaan, mutta että meillä oli hyvä runkosarja siellä. Voittamisen kannalta oleelliset asiat, ylivoimapeli, alivoimapeli, maalivahtipeli, maalintekotehokkuus, puolustaminen, osoitti toimivuutta ja se antaa hyvän pohjan ponnistaa, mutta että totta kai pienet asiat ratkaisee, yhdestä maalista koko ajan pelataan, niin pitää olla myös viisas ja nöyrä ja kurialainen ja hermot pitää kestää tiukkaa psyykkaamista ja fyysistä pelaamista, mutta että joukkue on valmis ja haluaa menestyä.